Niin, hyvät ystävät, minun nimeni on siis Hannu Pelkonen ja olen Hyvinkään entinen kirkkoherra. Ja sitten eläkkeelle päästyäni tein vapaaehtoistyön matkoja Venäjälle, yli 30 matkaa, jotka kestivät 3 viikkoa keskimäärin tai ehkä vähän enemmän. Niistä olen kirjoittanut kirjan Voihan Venäjä. Ja minua on pyydetty kertomaan pikkusen niistä ajatuksista, mitä tätä kirjaa kirjoittaessani olen pohtinut. Ja ensimmäiseksi, jos näkisitte tämän kirjan sivun, niin näkisitte siinä Leninin patsaan ja Kremlin kirkot, kirkkojen tornit. Se on tietysti symboliikkaa, mutta erinomaisen minun mielestäni tärkeä asia, sillä nämä 2 asiaa ovat Venäjällä olleet tärkeitä. Lenin, joka eli 1870–1924, edustaa siinä lähinnä kommunismia ja proletariaatin diktatuuria. Ja Kremlin kirkontornit taas muistuttavat ortodoksisuudesta, Venäjän valtauskonnosta, joka vietti 1000-vuotisjuhliaan 1988. Kun me Suomessa ylpeilemme sillä, että täällä on vanha kristillisyys, niin on hyvä muistaa, että Venäjällä on sen itäisessä muodossa kristillisyys vielä vanhempaa. No toiseksi minulle on tullut mieleen Tolkova ja Biblia, eli 3-osainen kommentaari Raamattu, joka käsittää yhteensä 6300 sivua ja joka sisältää Raamatun tekstin lisäksi teologian laatiman tieto- ja selitysopin. Pohjoismaiden Biblia-seurat sekä Tanskan ja Norjan hallitukset lahjoittivat 1000-vuotisjuhlien kunniaksi 150 000 kappaletta tätä 3-osaista kommentaariraamattua Venäjälle. Tuo aika johtuu siitä, että Kiovan ruhtinas Vladimir Suuri kastatti itsensä ja joukon alamaisiaan vuonna 988 kristilliseen uskoon. Ja tästä katsotaan Venäjän kirkon syntyneen. No toiseksi historiaa ajatellen voisi mainita Mihail Gorbatsovin ja liennytyksen ajan. Hän toivoi nimittäin kylmän sodan loppuvan. Hän vieraili Vatikaanissa ja kertoi siellä, hän sai muuten Nobelin rauhanpalkinnon, kertoi Vatikaanissa, että Neuvostoliitto on suhtautunut väärin uskontoon ja kirkkoihin. Hänen aikanaan tulivat iskusanoiksi glasnost, joka tarkoittaa tuollaista avoimuutta, ja perestroikka, joka tarkoittaa tuollaista yhteistyötä. Tämä vapautuminen alkoi näkyä sitten monilla aloilla. Esimerkiksi helmikuussa 1990 vietimme Tallinnan Jaanin kirkossa juhlaa. Suomen Biblia-seura lahjoitti 100 000 raamattua Viron kirkoille. Minulla oli siellä kunnia saarnata. Lahjaa luovuttivat lisäkseni pääsihteeri Esko Rintala, Tuula Tapanainen, kirjapainonjohtaja Ilpo Hytönen. Ja lahjan vastaanottajien edustaja oli ennen muuta arkkipiispa Kuno Pajula. Viron kirkkojen neuvosto jakoi tuon lahjan luterilaiselle kirkolle 75 000,
baptisteille 10 000, ortodokseille 5 000 ja loput metodisteille, roomalaiskatolisille, adventisteille, helluntalaisille sekä kirjastoihin ja kouluihin. No, seuraava asia, joka itselleni on tuossa kirjassakin kerrottu, oli vierailu Leningradissa 1990. Sinä vuonna julkaistiin muuten Neuvostoliiton ensimmäinen uskontolaki. Myös inkeriläiset alkoivat käynnistää kristillistä toimintaa entisten seurakuntiensa alueella vaikeiden aikojen jälkeen. Aluksihan tuo työ tapahtui Viron kirkon alaisuudessa rovastikuntana. Perustettiin Inkerin rakentamiseksi ja korjaamiseksi erilaisia yhteisöjä. Leena Hassisen johdolla koulutettiin pikavauhtia Helsingissä kirkon ulkomaanavun kustannuksella uusia työntekijöitä. Nämä papeiksi valmistuvat 5 miestä kääntyivät Bibliasodan puoleen pyytäen raamattuja ja muuta apua. Menimme pääsihteeri Rintalan kanssa Pietariin. Anglikaanisessa kirkossa pidettiin tilaisuus eri kirkkojen edustajien läsnä ollessa. Sunnuntaina osallistuimme jumalanpalvelukseen Pyhä-Marian kirkossa, joka silloin oli muuten luontotalo, ja Leninin patsas oli häveliästi verhon taakse kätketty. Osallistuimme raamattunäyttelyyn suuren kasvihuoneen eteisaulaan pystytettyyn näyttelyyn, jossa Arvo Survo ja Arvo Soittu muun muassa käyttivät puheenvuoroa. Muistan erityisesti